Saatana, tikit ja kaikki. Voi perkele. Voi perkele. Ei oo totta. No mikä no? Lindemanit perkele. No jopas sattu sopivasti. Eka, älä perkele. Olisiko pojilla tulta heittää? Mitä sie maksat? Lähtisikö vitosen? Taskuraha. Sinne karsi! Näin on. Ensaan ne pojat tuli hakemaan, vai mitä? Ysi vitosta ne vissiin nää ruottalaiset homopelit imee, vai kuinka? Noniin, herätyy. No niin. Jotenkin sitten 325 litraa. Tuleeko käteisellä vai kortilla vai pannako piikkiin? Piikki! Niin, ravimiehiä. Piikkiin. No, eipä sitten muuta kuin turvallista matkaa. Katos. Olihan mulla täällä sykkäri.